Satula on yksi tärkeimpiä tai jopa tärkein varuste ratsastuksessa, ja tässä on sulle 6 vinkkiä, jotka auttaa sua tekemään hyvän satulahankinnan. 1. Mieti, mihin tarkoitukseen satula tulee. Onko sulla tähtäimessä esimerkiksi koulu, este vai kenttäratsastus vai vähän kaikkea? Lajilla on väliä, joten valitse satula sen mukaan. 2. Satsaa sovitukseen. Epäsopiva satula voi tehdä hallaa hevoselle ja myös sun istonnalle. Käytä asiantuntijan apua ja muista testata satulaa myös ratsastaessa. Sovituksen saat apua esimerkiksi meiltä Hipposportista. 3. Materiaalit ja laatu. Nahkasatula on kestävä ja laadukas, mutta vaatii hoitoa. Synteettinen on usein ainakin edullisempi, mutta käyttöikä satulalle on lyhyempi. Mieti, mikä sopii sulle parhaiten. 4. Muokattavuus on plussaa. Muokattavat satulat on helppo säätää hevosen muuttuvaan rakenteeseen. Erityisesti nuorille tai lehaksiaan kehittyville hevosille muokattavuus on hyvä juttu. 5. Budjetoi fiksusti. Laadukas satula on sijoitus, joten ostamalla kerralla hyvän ei uutta tarvitse ostaa pitkään aikaan. Jos haluaa hankkia satulan hieman edullisemmin, käytetty satula voi olla myös loistava vaihtoehto, kunhan sitä on tarkistettu ja huollettu. 6. Muista lisävarusteet. Hyvä satula tarvitsee kaveriksi hyvän satulavyön ja satulahuovan. Näillä voi vaikuttaa sekä istuvuuteen että käyttöikään ja on tärkeitä juttuja hevosen hyvinvoinnin kannalta sekä satulan istuvuuden.